Kato minkälaisia karkkeja mulla on täällä. No ehdottomasti mulla on näitä Coca-Cola-juttuja. Sitten mulla on, no tää on siis kirpeä. Sitten mulla on toisen värisiä näitä, tämmösiä. Sitten mulla on tämmösiä niinku toffeepalloja. Mulla on myös tämmösiä, mut vaan vaaleanpunaisia. Sitten mulla on tämmösiä perhosia, oransseja ja keltaisiakin. No, tietenkin näitä pitää aina olla. Mihinkään ei saa lähteä ilman näitä. Sitten mulla on jotain tämmösiä siis mä en ole ikinä ennen nähnyt näitä tuolla. Jo, ehkä on. Nämä on tämmösiä marmelaadikarkkeja. Tämmönen varelma, päärynä. Mä otin näitä 3, koska mä en tiedä tykkääkö mä näistä eri makuja. Tämmönen vielä. Sitten mulla on ihan perussuklaata. Sitten on näitä, jossa on myös sitten toi pinkki osuus myös oranssi ja sitten niiden mukana tuli semmosia lakupaloja. Tämmösiä valkoisia. Sitten on tietenkin matoja. Matoja. Sitten on näitä, kun niinku kaikki karkit samaan aikaan. Näitä. Mulla on kato kaikki niinku yhdet parhaimmista karkeista tuolla pohjalla, niin mun pitää tehdä tämmöisiä. Onkos nyt siellä vaihtunut? Eipä tietenkään vaihtunut mitään järjestystä. Mitä etsiä kaivaa noi karkit. Sitten mulla on niitä apinoita. Näitä apinoita. Ja mun ehdoton lemppari. Mä otin niitä heti. Se oli mun ensimmäinen, mitä mä otin. Ja toinen oli nää mun mansikka. Tää on siis mansikka, tää ei oo toffee. Näissä on väriero. Te varmaan näette jotenkin. Joo. Ihan oikeesti mun lemppari on tuolla alhaalla. Sitten täällä on näitä toisenlaisia juttuja, mitä mä... Sitten tämmösiä suklaa. Mut nyt mä nopea etin kaivan ne. Sitten mä otan niinku aina näitä. Aina mä otan näitä mukaan. En voi unohtaa toffeeta. Nyt ne mun lempparit. Bubsit. Mä rakastan näitä pääkalloja. Mä voisin syödä nämä kaikki. Sitten jäi vielä yksi, mutta se on vaan semmonen niinku tämmönen suklaa, missä on mustia raitoja sit vielä päällä. Ne on ihania. Mutta kiitos kun katsoit, mitä karkkeja mulla on täällä. Kiitos kun jaksoit katsoa, jos katsoit edes loppuun saakka. Ja nyt tää mun koko peti on täynnä jotain sokeria ja kirpeitä. Nähdään ensi videossa.